Ei se tempaa, että 150. 3 kertaa 5, onko ne tehty? Niin. No sit me tehdään 3 ykköstä, mutta... No siis me tavattiin täällä Niklaksen kanssa ekan kerran. Ja sitten mä käytin hyvänä tekosyynä sitä, että mä kaipasin treeniseuraa. Sitten Laura, mulla ei oo ketään kavereita täällä Lahdessa, kenen kanssa treenaa. Voisin mä tulla sinne? Tai isokista ollut mikään tekosyy, se oli ihan vilpitön pyyntö, että voiko mennä treenaamaan porukalla Vantaalle. Ja sitten mä tarvitsin paikan, johon mennä. Niin sitten Niklas tarjoutui olemaan ritaria oikeastaan. Sitten mä stalkkasin sitä somesta, mutta Nikelle ei oo mitään somea. Niin sit mä olin ihan, damn, mikä on tämä Niklas? Laura vaan aina puhuu siitä, että joo, Nikke sitä ja Nikke tätä. Ja sitten oli vaan semmonen mystinen hahmo jossain niinku olevassa universumissa. Mut sitten tuolla se nyt on jotain puuhastelemassa. Ostetaan uudet nilkat. Haluaisin ostaa. Hei, olen 23 vuotta. Ei. Mitä olen? 25. 25. Hei, olen 25-vuotias. Haluaisin ostaa uudet nilkat. Oota sit kun sä näin vanha, niin... Mikä nyt tänään sitten aamupalaa? Sitten se oli vaan, siis mä oon 26-vuotias. Sitten mä olin vaan, niin, mitä sä niinku, että mistä se... Mä aloin vaan miettimään, että kuinka vanha mä oon. Mä tajusin, että mä oon 26. Sitten mä olin vaan, niin, aivan. 26. Tiukka. Noin. Ja sit lähtee. Istuilut suoraan alaspäin. Suoraan alas, suoraan alas, suoraan alas, suoraan. 2 sinne vaan eteen. Noin, hyvä. Tunsitko? Töihin. Hyvä. Parempi kierros. No, tässä. Niin. Töihin joutuu. Aivoihin koskee. Aivoihin koskee. Kulman taakse sitten. Vaihdaanko se jalkaa jo? Et. Monta sä teet yhdellä? 4. Seuraavaa viikkoa. Seuraava on veka. Joo. Laura sanoi, että ei me olla menetetty tässä mitään, kun ei sun kyykyssä ollut mitään menetettävää. Nyt joo. Palataan illalla. Palataan. Heido. Syömään! Mä siivosin taas. Oikeastaan Nikke siivosi aamulla. Vaikka mä sanoin, että ei tarvitse siivota. Tää on mun toinen koti. Tai oikeastaan mä tajusin yksi päivä, että mä mietin ehkä sen, että tää on niinku mun koti ja sit Lahti on niinku semmonen väliaikainen tila, jossa mä aina oon, kunnes mä pääsen takaisin tänne. Mutta koska täällä on kaikki, täällä on isompi keittiö, täällä on Niklas, mä oon todella yksin, täällä on sauna, täällä on ihan sikapaljon parempi sänky, joka on, me säädettiin vielä, mä kävin itse asiassa unikulmassa ostaa tyynyä, niin sit se antoi mulle ohjeet, miten se sänkyä voi säätää, koska tuolla on jotain juttuja siellä pohjassa. Niin nyt se on säädetty niin mulle sopivaksi, niin sit kun menee siihen, niin se on perfect. Ja niin, onhan tää nyt kiva. Se jää siihen sitten. Olisiko sulla ollut mahdollista päästä? Monta vuodesta päästä? Mut easy. Joku ihan himmeä. Ja sitten on Cassidylands McReader. Mun kämppä lähtee kesäkuussa. Sitten mä oon koditon. Ja sit mä ehkä, paitsi että mä oon nyt koeajalla. Et ymmärtääkseni, no en oo koeajalla, mut on se. Mut ehkä, mä voisin asua täällä, jos mä oon kiltisti.
Mut siinä on kyllä, siis siinä on 150 miljoonaa muuttujaa, koska mun työt, niin sit mä en vois oikein olla myöskään työtön. Et sitten täytyisi varmaan miettiä, että mitä mä niinku teen, koska nyt oli jo paljon surullisia ihmisiä siitä, että mä valmennan enää iltaisin Lahdessa, niin sit miten paljon olisi surullisia ihmisiä, jos mä valmentaisin ollenkaan Lahdessa. Mutta en mä tiedä. On se. Paljon se kyllä auttaa. Muutenkin ei se ehkä loppupeleissä niin paljon muuttaisi. Muuttaisi sen, että mun ei tarvitse raahata mun kamoja. Siisteys, mistä sua arvosteltiin täällä? Jos musta tulee pirttihirmu. Se oli mun suurin huoli. Niin, et jos täällä pitää olla hiljasta kello 21 ja pitää herätä aina 6 ja tämmöisiä asioita. Meillä on hyvin erilaiset tunnirytmit, että mä tykkään ehkä niinkö... Mulla valvon luontaisesti ehkä yli puoleen yöhön kevyesti ja Laura on siinä vaiheessa, kun se on kotona, niin nukkunut ehkä 3 tuntia. Sitten mä taas en pysty herää hirveän aikaisin. Mistä mä herään 6? Se on kyllä toisaalta mulle ihan fine, koska mä en herää ikinä. Niin, et herääkään. Siihen. Koska mä oon ninja. Ja sä et oo ninja. Niin, no ehkä siis se on ehkä ainoa asia, mistä ehkä voisi tuossa sanomista, jos jostain. Koska mä oon nyt oppinut tähän siisteysasiaan kyllä. Ihan hyvin. Working on it. Mun ehkä niin koeaika liittyy siihen, että kun mulla on useita herätyskelloja aina aamuisin, niin mä itse heräisin niihin, eikä pelkästään Laura. Niin, jep. Koska se oli 4 herätyskelloa. Ja sit se herääkin sen 5. Kun sä herätät mut. Niin sit kun mä potkin sut eräillä, että voitko nyt please nousta, koska mä oisin saanut vielä nukkua, niin sit se on ehkä semmonen niinku Niklaksen koeaika on niinku siinä. Mut ei, nyt on tapahtunut edistystä ja mä oon tyytyväinen. Mun lempi hetki aamuisin on, kun saa vähän vielä torkkua. Vähän vielä, 5 torkkua. Mä haluan jopa laittaa sen herätyskello vähän niinku aikaisemmin, että mä saan sen tunteen, että mä saan vähän vielä nukkua. Niin. Skyscrapers and non-white people. There are black people in Minnesota. Mä itse sanoin joskus Nikelle, että se on minä ja pöytä. Jos pöytä ei saa tulla, niin sitten mäkään en tule. Sitten ei olisi ainakaan sitä jatkuvaa tavaroiden roudausta. Ei tarvitsisi aina mennä tuonne kaukoparkkiin ja hakea itse 7 Ikea-kassia kantaa siellä. Niinpä. Purkkeja ja pyörää ja veenikamoja. Tai silleen, että vaikka mä otais töissä, niin sit tai silleen, että sä oot töissä ja sit mäkin teen töitä ja sit treenataan, vaikka mä en edes treenaa sillä teidän kanssa, mut sit on sentään kuitenkin vakionaista aikaa niinku. Sitten ei ole ehkä sellaista, että kun sä oot täällä, niin on pakko saada unirytmit samaan. Niin, tai silleen, että niinku, että pitää maksimoida, että pystyy viettämään aikaan toisen kanssa. Koska niinku defaulttina saman katon alla, niin se ei ole niin justiin, se olisi just ne päivät. Maanantaista keskiviikkoon ei sit osu hirveästi samaa aikataulua. Kun nyt taas jos sä oot täällä, niin pyrkii silleen järjestää, että ois aina. Käydään samaan aikaan areenaa ja muuta, mutta se ei olisi ehkä silloin niin ehdotonta kuin on. Niin ei oiskaan ja en mä varmaan edes treenaa sitä enkaan joka päivä. Koska sit sä haluaisit taas treenata yksin. Koska sit sä tulisit mä haluan aina Espooseen sitä, mitä mulla ei oo. Sit sä istut täällä porukassa ja oot silleen, vitsi kun saisit treenata yksin. Kaiken mut niin tavallaan se, että mä kuitenkin kaipaan ihan sikaan semmoista juttuseuraa niin usein tai semmoista. Niin sit sitä ois tasaisesti saatavilla. Ja kyllä mä niinku koen, että mä oon paljon iloisempi ihminen myös kun mä oon täällä. Kyllä sä oot iloisempi silloin kun sä oot täällä. On se niinku kun vedetään sitä kun juttelee sunkaan puhelimessa, kun sä oot viikon Lahdessa versus sitten täällä, niin on se. Kyllä siinä on huomattava ero. Kyllä mä pidän siitä, millainen mä oon silloin, kun mä oon täällä. Siihen vaikuttaa tietty kaikki.
tälleen. All the taxis and skyscrapers and non-white people. There are people that have Täällä on vittu tyhjä mökki. Ja milloin Mikkari ilmoittaa, että ihan paska meininki. Hänellä on hartia kipeä ja ihan on perseestä ja kaikki on perseestä. No niin. Me ollaan CrossFit Vantaalla. Tää on mun toinen koti. Toinen CrossFit-koti. Ja täällä mä treenaan poikien kanssa. Ja kuten näkyy, äänestä. Anteeksi miesten. Paha nainen. Paha nainen tää. Hämäläinen tässä. Tyttö. Niin aivan lapsi. Tyttö. Tähän me treenataan aina jätkien kanssa. Ja tää on sinänsä niinku, mä oon yleensä mäkin nukkumassa siihen kun me lopetetaan, mutta tää on hyvä kontrasti siihen, että lähes mä oon aina yksin. Ja siis täällä on paljon parempi meininki ja tämmönen niinku energia. Ja katsotaan miten me keksitään. Voitte tehdä. Meillä on 5 striktiä hupsuu. Niin tulee kunnella. Laura on vähän semmonen ressukka, että kun se tulee paikalle, niin ihan aina ei pysty sanoa, että se on semmonen herkempi puoli, että se saattaa olla, että tää sit poikien kanssa illalla niin jossain kohtaa se vaan murtuu. Se, niin, se ei niin välttämättä ihan pysy kasassa. No tossa näyttää ihan ok. Siinä se pysyy, no joo. No. Ja sit vähän polvea. No ei. Isoin ero siinä, että millainen musta on tullut, kun mä oon ollut täällä Vantaalla, on se, että kuitenkin kun Lahdessa tekee niin paljon yksin juttuja, sit jätkät on suorimpia tyyppejä, ketä mä tiedän. Ne on niinku semmosia, että ne ei niin sanotusti siedä ressukointia tai semmoista, että selittelee jotain juttuja tai keksii tekosyitä tai muuta, että se on ehkä tuonut semmoista tietynlaista, en sellaista kovuutta, mutta semmoista jotain jonkunlaista semmoista tietynlaista kovuutta, mitä tarvii, jos haluaa niinku kilpailla ja pärjätä. Ja en mä usko, että mä olisin saanut sitä niin oikein mistään muualta, kun tää on vähän semmonen porukka, että tää se joko viihdyt tai sitten se menee niinku överiksi. Vaikka tää on jotain värikäs porukka, niin ei tää kyllä mä viihdyn täällä. Mutta on se tehnyt musta paremman urheilija.